se otetaan mitä saadaan. Joskus siitä joudutaan maksamaan kova hinta. Joo, saavuttiin Budvaa, käveltiin varmaan 7, 8, 9, 10 hotellia läpi ja kysyttiin, että olisiko huoneet vapaan. Tultiin Hotel Fugas ja kilpailutettiin vähän hintoja ja sanottiin, että naapurihotelli tarjosi 200. Ja täältä saatiin nyt sitten 180 tälle päivälle 9 hotelli. Me tuli check-in kello 23.40. Ei ehkä saada ihan kaikkea irti tästä suht kalliista hotellista, mutta ainakin aamupala sisältyy hintaa, että se on ihan jees. Ja hotellihuone oli aika tyylikäs. Otetaan siitä ja video. Sieltä tulee meidän herrasmiehet, jotka on käynyt nostamassa rahaa. Do we have the cash? We have the cash. No ei edes kylpyammet. Boring. Noin. Ihan kiva huone muuten. Apexa risutu. Ja ykköskerrasta vielä boring. 180 maksettiin tästä yöstä. Meidän budjetti on se. Siinä on vähän märkä paita näin. Budjetti paukkuu. Montenegro. Tultiin toi noin Budvast taksin kanssa tänne. Kysyttiin taksilta hintaa. Se näytti taksamittaria ja 15 euroa luki siinä. Ja kysyttiin, että okei, onko tää niinku total? Se oli, että jep, jes. Hypättiin taksiin. Ja taksa näytti lopussa 95 euroa. Noin puolen tunnin reissu. Saatiin se sit onneksi tingattua 70, mikä on edelleen ihan helvetin kallis. Koska eilen me mentiin 2 tunnin matkaa Tiranasta Montenegro Budvaa 60 euroa. Hienon näköinen kylä tää kyllä on. Tää Kotor. Pitäis mennä venereissulle. Veikkaan kyllä, että otetaan majoitus täältä sit ennemminko mennään takas Budvaan ainakaan taksin kanssa. Mentiin ja pieni ongelmia tullut tähän loppureissuun. Otettu vähän viime tinkaan majoitukset sun muut, mut it's just money. Welcome to my crib. This is it. Let's go, I'll show you around. I don't know what's in... Yeah, it's locked. So, let's begin with the kitchen area, living room area. It's a pretty big space. All the accommodation you will need. Couple of sofas, couple of bad boys. I like red, color red, yeah. Bought them from IKEA. Anyway, kitchen, all the amenities you will need. Then there's the balcony / terrace. Use it to have my gin tonics in the morning. Maybe some nice food in the evenings. We have nice view. Looking over, what was this place called? Kotka, something like that. Kotor. Kotor, yes. Really nice mountains. I own them. So, from here, let's go back in. As you can feel, the heat is completely different in here than outside because I have the amazing new AC units. Wow! With 19 degrees, always on. That's locked. I don't need that room. Well, here's for guests. If I ever bring somebody around, they can sleep in here very comfortably in these single beds. And then master bathroom. There's some bacon. That's my maid. Don't film him. He's my maid. Commander. He's my maid. Yeah. At your service. And then welcome to my master bedroom with his own terrace. Yes. It's on there, as you heard me right. And this is where all the magic happens. Can't use it, but anyway, we'll check it out later. Thank you, that's it.
possujuna kulkee taas, kulkee kohti marinaa, kulkee. Siellä meitä odottaa vene, jolla mennään Blue Caveen luolaan. Kyllä, päästään luolasta uimaan. On kyllä hienon näköisenä vuoret. Toi näyttää siltä, kun sitä vähän tönää siis, niin se kaatuu semmonen seinä niinko, tai semmonen kulissi. Toi näyttää oikeesti ajalta julissa. Joo. Lucky like what? Rakkyjakku. Rakky like a bum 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 boy. Our little boat is coming from there soonish. Luultiin, että me päästään semmoseen isoon katamaraaniin tai kunnon paattiin, mut me mennään tommoseen viiden hengen taksiveneeseen. Balkan with me and my friends, we go to the sea to see everything about Montenegro. 35 euroa 3 tuntia päästään kattoo vähän delfiineja. Ei varmaan nähdä delfiineja, mut nähdään kaiken näköisiä kallioja ja luolia. Merenneitoja voi olla, näkyy. Siinä on yksi meren mies. Yes, we can catch. Is it a sandwich for me? Let's go. Suckers. Bouncy! Bumpy ride! Vamos! Glass wall! Silkko ihan siisimpiä! Suolas! So salty! Onks nää pottoria senä vedet? What is this place called? This is Lady of Rocks. Lady of Rocks. Maistuis yks crisp cake. Kyllä yks crispy cold beer menis. Joo. Lady of the Rocks saari. Näköjään 20 minuutin pysäytys täällä. Löydettiin joku meidän veneretkellä. Ecuadorilainen ukkeli. Hän on nyt meidän kanssa. Me adoptoitiin hänet. Käydään hakemaan kaljaa. Koska mitä vittu meidän pitäis tehdä 20 minuuttia tässä saarella? Juoda kaljaa. Jos tää saa. Se on muuten nyt hyvä kysymys, koska tää onkin näköjään joku kirkko. Okei? Okay? Sieltä ei varmaan saa pisseä. Ehkä sen takaa. Siellä oli joku rafla mun mielestä. Ukkosta salamoi. Vettä tulee. Ei se mitään, ei se mitään. This is becoming a survival video. It's raining like hell. It's painful. It is getting much nicer in here. Yeah. Hopefully we get some sun soon. Rakeita tulee, rakeita tulee, let's go! Venekas suoraan vastaan rakeen. Oh, fuck me! Myrskystä selvitty. Saatiin vähän toi noi raekuuroa. Miksi sitä kutsut? Onko se raekuuro? Joo. Raekuuro, juu. Ei onneksi tullut nyrkin kokoisia. Tuli pieniä vaan. Oli jossain kohtaa vähän kylmä. Tuli se yksi salama. Ei tuolta. Pullahti yksi kiven sulaa. En mä tiedä, kyllä varmaan tosiaan vielä on. Kives yli laidan. Nyt pompitaan. Vilkku ihan innoissa, että meillä on 1,5 tuntia vielä jäljellä hyppymistä. Ei
siinä ikin kuulemma veneretkellä. Sitten kun mulla on oikea käsi pumpis, kun pitänyt sitä tuossa. Joo, mulla on noin materiaa. Pretty cool! Wow! Look at the water. It's like diamond. We can go from the behind or... Yeah. Watch out, mate! Oh yeah, it is! So amazing! It's so warm, yeah! Come on! Hyppä! Pohja! Joo. Come on! Tuu nyökkii, mä pelottaa täällä yksin! Eikö oo ihan lämmin? On muuten suola. Come on, Mr. Ecuador! En mä usko vedättää, jos tää tulee joku hai. Tää on hiukan pelaa. Niin onkin! Älä kun mä menen paniikki. Laita varmat pohjat. Niin mä uskon pitää niitä alhaa. Katon tää puutaketen jälkeen, niin siellä on joku hai tuon meidän puolella. Tää juppo. Näytä. Tekelät mitä? Mä katon sulle. It's just floating without doing anything. Wait. Oikeastaan aika raskas jo. Big waves. Big waves. The guy just left us here. That's crazy. Still floating here. Yo, come on. Nice. Ei tää ihan päästä. Katsotaan. Ei mä hyppää tän kasvaa, kun mä käyn pohjas. In Kotor Old Town right now, walking around this romantic little street. They seem to have a little bit of hiccup in the love because they're not walking holding hands. Maybe it's due to the fact that this street is really narrow. I don't know. Maybe we'll see in the next episode. Yes, toys. Yksi niksiko menis kyllä, jos täällä on jonkinnäköinen toi noin terde kissoja viilentymäs nuolevat itseään. Meikäläinen on tässä tour guiden itselleni ja kansalle siellä ruudun toisella puolella. Jos siellä joku muu onko äiti ja iske ja isosisko,
Niin, tervetuloa tosiaan Montenegroon. Tiedetään me tästä paikasta mitään. Aika vähän. Jep. Ei tehty, we didn't do our research. No, vuoristosermejä. Sen verran me tiedetään, että Vilkku on lukenut Wikipediaa ja nää on vuoristoserbei. Portaat lähtee ylös. Ohoho. Mitä Peksa löysi? Shottilaseen. Jumaan kautta Peksa kattelee tää bikinisottilaseen. Voi olla kännissä veulat samaan aikaan. Oho. Siinä on vanha bubi, old town bub. Siihen me päädytään, ellei löydy parempaa. Musta tuntuu ihan kuin mä olisin joku Google Mapsin Street View-kuvaaja. And then turn right. On your left you will see a new street. And a sign that says fuck the police. Tää ei vedä vertoja vanhalla Raumalla. Aika samalla. On tää nyt vähän eri kuin luko vanha Rauma. Ui, siinä on iso kolli. Ui, saakeli melkein. Jäi tossu alta. Kiva maisema. Verrataan sitä ton naisen maalaukseen. Yritetään salakuvata sitä. Let's get in there. Se on kissa. Otetaanko se herää? Wakey wakey. Mm-hmm. Olisin odottanut Old Townin tapaan, että meillä olisi ollut sellaiset savikupit, savituopit, mutta saatiin ihan perinteistä lasia, kötseliä. Let's have a little taste test. Ching ching. Mahtavaa. Mahtava. Kötseli on hieno bisse, tsekkiläinen hevoskalja. Onko se hevonen? Eikö se ole pukki? En mä tiedä. Se on kötseli. Ei näy paljon mitään elämää tuolla vedessä. Kuinkahan mones pizza mahtaa olla reissulla? Siinä näet aika monta. Kyllä tässä on tullut syöty pizzaa. Joo. Ollaan me kyllä paastottukin aika hyvin. Myös sitä enemmän. Nyt löytyis shopping centeristä löytö. Let's go. 5 minuuttia, euro. Ai. Tekee. Ei vittu. Mä olin palattaa työtä.